heittää se vai eikö se heitä? Mä kysyisin, missä heittää? Eikö se ole ihan sallittu, että siinä on semmonen puolen kierroksen klappi? Täytyy sit vaan avata sitä uudestaan. Se täytyy löystää uudestaan ja pistää kiinni. Mä en tiedä, miksi se on jäänyt tuolle. Joo, irtova. Voidaanko toi poistaa meidän näyttelijöistä? Joo. Jakopään kasaus. Onko tässä joku asento? Se viilapuoli tulee sitten ylöspäin. Asennusohje olettaa, että sinä osaat käyttää työkaluja. En mä voi tätä tehdä, en mä osaa käyttää työkaluja. Mikkonen. No niin, se meni aika reippaasti. Joo. Taas vähän reippaasti. Kato. No sehän, se pyörähti vähän reippaasti, mutta se meni heti oikeaan asentoon. Ei ole joka poika vittu laittamassa. Joo. Sitten täytyy pyörittää tuota toista. Nyt täällä on niin paljon jo avaimia, että mä en tiedä enää mikä sopii mihinkin. Tämä olisi tosi helppo homma, jos se osaisi. Ja siitähän se meni. Näin. Nyt pitäisi olla ajatus kohdilla. Ei ole. Mutta siis korjataan sitä sitten myöhemmin, kun paljastuu, että se ei ole. Me voitaisiin ruveta tekemään HKS-mainosvideoja, että näin näitä laitetaan. Eikö se ole jeppistäjiä näin? Täytyy vastaa aitoja osia, kun laitetaan HKS-videoon. Tekää sitä näitä feikkejä, niin tätä näkää, no ei vaan. Toi on feikki. Ai sen takia se ei ole kohdalleen. No sitä mä nyt vähän tässä epäilen. Että se voi olla, että siinä on hampaan pari heittoa, kun ei se neljän vanha kiinalaistyttö ole ihan tiennyt, mihin asentoon sen kuuluu noin viivat piirtää. Pari täyttä kierrosta. Katsotaan, että kaikki pysyy edelleen pauttiaralla omissa asennoissa. Tämä on varmaan pidempi kuin mitä nämä alkuperäiset on. Näin varmaan kiristy tänne. No kuulussa siinä jotain olla, juu. Joo, on ihan oikeas. Tiivistä täytyy laittaa välin ensin. Tai siis niin kuin tää on ainut, mikä tulee käyttöön. Tästä lähtevä haara tänne on täysin turha. Koska ei tule enää tehtaan öljyn kuuleri, mikä on niin kuin vesikiertoinen kuuleri. Se ei tule enää käyttöön. Suodattimen jalkaan tulee yleensä vesikiertoinen jäähdytys. Mutta tässä, koska tulee uudelleen sijoitus, eli suodatin siirtyy paikkaan XA:n letkuja avulla, niin tähän ei tule vesikiertoa enää. Eli tästä poistuu vesikierto käytöstä. Ja siihen tulee sitten taas paluulinjaan kautta tulolinjaan tulee kuuleriväliin. Eli siihen tehdään vaan pidemmät letkut. Saadaan kuuleri siihen matkalle, niin ei tarvita tätä enää. Eli täältä saisi vetää tavallaan, no täältä puolelta, tätä myöden poikki ja tehdä tästä saakka lähtien letkun sit lämmittimellä ja sieltä paluu suoraan tuonne kanteen. Ja toiselta puolelta se toinen saadaan tulpata. Jotkut pistää ne takaisin kiertoon, mutta sillä ei tavallaan mitään merkitystä, koska sinne ei silti jää mitään ilmataskua eikä mitään muutakaan, vaikkei siellä, vaikkei ne olekaan kiinni tosissaan. Muistakaa käyttää suojalaset.
lopevasara on vähän liian suuri siihen. Ei se oikein tahdo tulla siellä. No, siinä tilanteessa tehdään niin, että otetaan tosta. Ei oteta noita, otetaan tosta. Kaapista ihan työkalut tähän touhuun. Näin ne isot pojat tekee niitä maailmaa. Saadaan siihen pientä hammasta. Se ei heti lennä helvettiin se vesille, kun sit kun sen siihen kiinni laittaa. Jaha, nyt olisi niin sanotusti kone kasas. Suurimmilta osin. Tai oikeastaan kaikilta osin. Siellä on nyt apulaitteet kiinni, mitä kiinni tulee. Täytyy vielä tehdä ohjaustehostimelle yksi tukipalkki. Mut sen kerkee tekemään sit kun sen kerkee tekemään, ei sen kanssa oo mikään minuuttiaikataulu. Kaikki apulaitteet on tosiaan kiinni. Jakopää on kasattu. Imusarja ja pakosarja on nyt vaan väliaikaisesti paikalle. Sitten löydettiin vähän motivaatio rakentaa taas vaihteeksi. Elikkä niitä ei viitti vielä laittaa kiinni niin kauan kunnes saadaan adapterilevyt sun muut. Saadaan katsottu toi koneen paikka tarkkaalleen, niin sitä on kivempi nostella tuonne paikalle ja ottaa pois, kun ne ei ole paikallas. Joo, sitten otetaan toimia. Kato, kun on kuusi. Kyllä Mikkosen Ville on. Tästä Mikkosen Ville pomo maksaa sille, että se puhaltelee mun osia ja maalailee niitä. Kaikki oheislaitteet. Toi Mikkosen Ville ei jaksanut katsoa mun sähläämistä ja sähältämistä niiden kanssa, kun mä niitä hiosin tuossa, niin se otti ne ja hiakka puhalsi ne ja, tai sooda puhalsi ja löi niihin väriä pintaan ja nyt ne on siistin mustat kaikki ja näyttää nätiltä koko pakka kasas. Nyt ei sitten enää ole, kun odotellaan ensimmäistä koevedosta adapterilevystä ja sen kun se on tehty, niin katsotaan, että kuinka paljon se on pieles. Se on ilmeisesti tällä hetkellä parhaillaan laserileikkaa sitä. Katsotaan, kuinka paljon on pieles niin kuin koneesijoitus. Pitää varmaan viedä vielä noin 4 senttiä kone taaksepäin. Että täytyy vielä lisää loveta tuota apurunkoa, mitä ei ollaan lovettukin, mistä on videopätkää. Niin sitä täytyy varmaan loveta vielä lisää, että saadaan viety kone taaksepäin, että saadaan balanssi painosuhteen kivaksi, että saadaan toi kone oikeasti niin taakse kuin mahdollista. Mitäs muuta me ollaan tehty? Huohottimen lähdöt täytyy vielä tänään laittaa paikalle. Ne on tällä hetkellä pakkasessa, että ne menis paikalle. Ne on tosiaan radiumin lämpösovitteiset, 90-piset, mutta ne et enää teki ihan hetken päästä. Ei kai siinä muuta. Mä oon tossa ohessa iltaisin, kun JP ei ole kerennyt kuvaamaan, niin mä oon tota sisustaa purkanut ja kysellyt vähän siihen, että saataisiko sinne jotain pientä ulkonäköpäivitystä. Siellä on nyt kaikki tuet, mitä sisällä saa ilman, että tehdään niinku kaariin, niin on kaikki tuet niinku paikalla. Sitten siellä on alatuki ja molemmat takaa poikkituet. Ja konehuoneeseen poikkituki löytyykin tuolta takaseinältä, niin mulla on kaikki vahvikkeet niinku sitä myöden ilman kaaria. Näit joku Jonne siihen suositteli, että nämä on kuulemma parhaat. Ei hyvät, vaan parhaat. Minkä lämpöiset ne on? 8. Vakiot on 9. Voi olla, että joudutaan siirtymään 7, kun ajetaan viinan kanssa. Mä en tiedä, oliko se ajanut viinan kanssa, se vaan luokitteli, että sinkkuturpona maksimissaan 1,5 baari ahdoin, niin tää on the way to go. Aiemmin se ongelma sen kanssa, että me ei saatu tätä jalkaa kiinni, kun tähän tarvittiin Onttoa Gertanko, mitä ei jostain syystä ole Turussa missään, niin se piti tilata Drift Shopilta. Niin nyt se on tullut. Se on sopiva mittainen, se on tarkoitettu tuohon sarjaan. Jostain syystä sitä ei tule sen mukaan, kun se sarja ostaa, mikä on jotenkin tyhmä mun mielestä. Mutta nyt se tuli. Sitten mä tilasin suodattimet samalla. Ja tajusin, että toi muunnospulikkani vaihtaa jenga. Elikkä mä tilasin
Nissanin OEM-suodattimeen ja HKS-suodattimeen, kumpikaan ei sovi mulla. Mä annoin tuohon naapuritalliin Mäkisel, koska silloin edelleen vakio tai niinku jalka, mihin ne sopii. Oi että, kun jäi nätisti pystyyn. On kaunis. Tarvitaan nää letkut. Mut mun auto on Marlboro sponsoroima. Pitäis mennä sinne ihan lätiin. Noin. Oletko nyt kertoa suurelle yleisölle, kuinka paljon maksaa? Nää on parasta, mitä rahaa saa. Radiumisovitteet, nää on nää on 56 dollaria. Dollaria kappaleet. Täällä on pakopuolella on hiukan pienempi. Ja imun puolella hiukan isompi. Pakopuolella on ollut takaiskuventtiili. Minkä takia täällä on hiukan eri kokoinen. Ei kun imun puolella on ollut takaiskuventtiili. En minä tiedä. Jommal kummal puolella on takaiskuventtiili, sen takia on eri kokoinen. Semmoset siihen tuli. Elikkä ne on nyt AN10-lähdöt, niin ei tarvinnut hitsata. Elikkä täällä on sisällä loiskelevyt. Täällä kansien sisässä. Ei tarvinnut porata niitä auki. Eikä laittaa jenkoi. Eikä hitsauttaa tohon niinku AN-lähtöi. Minkä takia, jos tähän olisi hitsauttanut suoraan AN-lähdön, niin se olisi mennyt niin lähellä ahdinta sun muuta, että siinä olisi tullut ahdasväli. Niin siihen tuli nyt tommoset radikumin kääntyvät. Kääntyvät AN10-lähdöt. Ja saadaan sitten huohotus tehtyä niin, että se varmasti huohottaa tarpeeksi. Joo. Tehdään sitten seuraavaksi. Niin joo.